Shofar soi kuuluvasti kautta maailman, kun Hamas hyökkäsi Israeliin lokakuun 7. päivä viime vuonna. Silloin esirukoilijat kutsuttiin rukousmuureille. Ja muurin aukossa rukousarmeijankin tärkein rukousaihe on nyt Israel, unohtamatta tietenkään meidän Suomen rukousaiheita. Mutta Israel on avain kaikkeen, mitä tulevina aikoina tapahtuu, ja se koskee myös Suomea. Eri medioista me saamme uutisista lukea rukousaiheita, ja päivittäinen rukous Israelin puolesta onkin ikään kuin kompassi, joka auttaa meitä pitämään meidän hengellisen elämän oikeassa kurssissa. Mutta Israelin sota on paljon enemmän. Se muuttaa maailmaa, ja nyt on tullut aikakauden muutoksen alku, sillä Jumala järisyttää kansoja ja kuninkaita. On alkanut Messiaan aika. Eli Israelin sodassa ei siis ole kyse vain Israelista, vaan uuden ajan synnytystuskista, toisen eksoduksen alusta. Sen takia Israel joutuu vielä suurempaan ahdinkoon ja sota tulee laajenemaan. Israelin kautta koetellaan kaikki kansakunnat ja ne tuomitaan sen mukaan, miten ne kohtelevat ja ovat kohdelleet Israelia. Kansat ovat nyt ratkaisun laaksossa. Mutta Israel on myös Jumalan pappiskansa, joka suorittaa uhripalvelua koko maailman tähden. Israel on uhrikaritsa maailman lunastamiseksi. Näin ollen meidän ei tule rukoilla pikaista rauhaa eikä synnytystuskien hellittämistä ennen kuin uusi on syntynyt. Mitkä ovat siis keskeisiä rukousaiheita tänä aikana? Esirukoilijan on tärkeää nähdä ne juurisyyt, mitkä ovat konkreettisten tapahtumien takana. On noustava taisteluun henkivaltoja vastaan. Ensimmäiseksi diabolos, hajottajahenki, on liikkeellä nyt ja se vaikuttaa tottelemattomissa ihmisissä, niin Israelissa kuin Suomessakin. Israelissa vihollinen käytti hyödyksi kansan erimielisyyksiä ja kansan ja hallituksen jakautuneisuutta. Sama tilanne on valitettavasti myös meillä Suomessa ja kansakunnissa, myös seurakunnassa. Jos me emme ole yhtä, me emme kestä, niin kuin Jeesus sanoi Matteuksen evankeliumissa. Valtakunta tuhoutuu, jos se ei ole yhtenäinen. Siksi me rukoilemme yhtenäisyyttämme, rukoilemme hajottajahengen väistymistä. Me rukoilemme kuuliaisuutta Jumalan sanalle ja nöyrtymistä toinen toisillemme Jeesusta totelle. Toiseksi taistelemme laittomuuden henkivaltaa vastaan. Sillä kaikki nämä lakot, mielenosoitukset, kapinat, mitä näemme Israelissa, näemme myös Suomessa tällä hetkellä, ne ovat kapinaa Jumalan asettamaa esivaltaa vastaan. Ja ne tekevät tietä Kristukselle, koska laittomuuden salaisuus on jo maailmassa. Siksi me rukoillaan Israelin kansalle ja hallitukselle yksimielisyyttä, keskinäistä sopua. Me rukoillaan kuuliaisuutta esivallalle roomalaiskirjeen 13. luvun mukaan. Me rukoillaan, että Suomessa kansa alkaa siunata meidän esivaltaa, hallitusta ja tulevaa presidenttiä. Kolmanneksi rukoilemme Hamasin panttivankien palautusta, mutta meidän on huomattava, että tämä ympäri maailmaa levinnyt slogan ja haaste, kutsu Bring them home now. Asia on hyvä, mutta tässä on semmoinen vaatimuksen henki, kun sanotaan nyt ja se osoitetaan se haaste hallituksille ja valtaa pitäville. Heiltä vaaditaan toimenpiteitä, jotka ovat erittäin vaikeita tässä tilanteessa. Meidän ei tarvitse mennä ihmisvaatimuksiin, vaan me voimme rukoilla Jumalaa, muistuttaa Jumalaa, joka sanoi toisessa Mooseksen kirjassa, minä vien teidät pois Egyptin taakkojen alta. Vapautan teidät orjuudesta ja lunastan teidät ojennetun käsivarten ja suurten tuomioiden voimalla. Jumala itse on tehnyt tämän kerran ja hän tulee tekemään sen uudestaan, kun hänen puolensa käännymme ja sitä pyydetään. Hän tekee vielä näyttämään ihmeitä ja merkkejä. Surullista on, että niin kuin nämä Hamasin panttivangit Gaasassa, niin koko Israelin kansa on nyt kansakuntien panttivankina ja hyvin ahtaassa tilanteessa miettien, että mitä voisi tehdä, minkälaisia sopimuksia. Rukoillaan Israelin johdolle voimaa kestää tämä ulkoinen paine, ei taipua siihen, eikä tehdä sopimusta saatanan kanssa. Ja samalla tavalla, kuten Hamasin terroritunnelit Gaasassa, niin Suomikin on täynnä demonisia
tunneleita, jotka kuljettaa pimeyden juonia eri asioihin, lähes joka puolelle, kaikkiin vaikuttaviin tekijöihin meidän yhteiskunnassa. Ja Suomi nukkuu tällä hetkellä niin kuin Israel nukkui ennen lokakuun 7. päivää. Sen takia vartijoiden on oltava hereillä ja varoitettava, kuulkoot tai olkoot kuulematta. Rukoillaan, että suomalaistenkin silmät aukeisi näkemään nämä vihollisen valheet, mitä mediassa joka puolella eri tavoin tyrkytetään, ja julistetaan heille psalmin 31 sanoen, että mykistykööt valheen puhujat, nuo, jotka röyhkeästi syyttävät viatonta ja halveksivat häntä kopein sanoin. Hamasin terroristien takana on Israelia vastustavat ikiaikaiset henkivallat, Amalekin henki, eli Amalekhan oli Esaun jälkeläinen, joka vihasi Jaakobia ja Jaakobin sukua ja heimoa. Mutta Jumala on itse sanonut, että hänellä on aina sota Amalekia vastaan. Siitä me kiitämme ja siitä me siunaamme. Me tiedämme, että Jumala vielä tulee voittamaan ja kaatamaan tämän henkivallan. Ja nyt teille rukoilijoille näiden vaikeidenkin rukousaiheiden keskellä haluaisin sanoa, että älä pelkää. Muista Daavidia, joka voitti Goliatin, ja muista Gideonia, joka pienellä armeijalla voitti suuren vihollisarmeijan. Muista, että me olemme voittosaatessa, me olemme jo voittaneet karitsan veren kautta. Esirukoilijat on kutsuttu julistamaan myös tulevia. Nyt on aika julistaa Jumalan valtakunnan tuloa ja kaikkia Raamatun lupauksia siitä, mitä on tulossa, kun tämä vaihe on ohi ja uusi vaihe alkaa. Kun lapsi syntyy, ei äiti enää muista tuskaansa. Me rukoilemme, että kun pakanoiden ajat täyttyvät ja kun täysi määrä pakanoita on tullut sisälle, koko Israel on pelastuva. Tätä julistamme, tätä rukoilemme. Ja sehän on elämä kuolleista, niin kuin Roomalaiskirje 11 sanoo. Me rukoilemme myös, että Israel taistelee ja voittaa takaisin koko Jumalan lupaaman maan. Koska Herra teki Abrahamin kanssa liiton ja lupasi hänelle, ensimmäinen Mooseksen kirja. Sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan Egyptin rajapurosta Eufratin suureen virtaan saakka. Nyt on luvatun maan taisteluiden aika. Kiitetään myös sitä, että nyt on tullut Jumalan aika koota Israelin 12 heimoa, koko Israel. Hajannuksen aika on ohi, Jeesus palaa pian ja Jumalan valtakunta tulee. Julistetaan sitä Jeesuksen antamilla sanoilla. Tämä valtakunnan evankeliumi julistetaan kaikkialla maailmassa, todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Yksi messiaaninen pastori sanoi IDF:n sotilaista, että Israelin koko yhteiskunta muuttuu nyt kun taistelujen keskellä sotilaat rukoilevat päivittäin rintamalla ja että Jumalan hengen läsnäolon voi tuntea armeijan tukikohdissa. Muutos tulee taistelukentiltä. Mekin olemme Jumalan sotilaita hänen taistelukentillään ja mekin tuomme muutoksen tähän maahan hänen nimessään. Ole luja ja rohkea ja pidä paikkasi muurin aukossa. Muurinaukossa rukousarmeija on Herran maanalainen uskollisten rukoilijoiden joukko. Se on kuin Joelin kirjan lukuisa ja väkevä kansa vuorille levinneenä kuin aamurusko. Rukousarmeija on levittäytynyt ympäri Suomea. Kunkin maakunnan joukot nousevat vuorollaan rukousmuurille rukoilemaan oman maakuntansa koko Suomen ja Israelin puolesta. Vartijoilta kysytään myös, mitä näet? Ja he jakavat Herralta saamansa muille rukoilijoille, niin että yhteisvoimin voimme torjua vihollisen juonet ja palavat nuoret. Rukousarmeija taistelee vanhurskauden asein suojaten alueitaan rukouksiin. Se pitää yllä vanhurskautta omissa muurinaukoissaan omilla paikkakunnillaan. Paikkakuntien päättäjiä ja johtajia kannetaan rukouksin ja heille tarjotaan rukoustukea. Julkisia tiloja, kuten kouluja, vanhainkoteja ja virastoja ympäröidään rukouksiin. Lue lisää Muurinaukossa nettisivulta ja ilmoittaudu mukaan Muurinaukossa rukousarmeijaan maakuntasi joukkoihin. Ota paikkasi Muurinaukossa.